Tervehdys ja tervetuloa Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Nyt aukeaa juhannuskalenterin ensimmäinen luukku. Vuorossa on ensimmäinen haaste. Ja tänään harjoitellaan kokon sytyttämistä. Aurakirstusta otetaan tulokset. Ja joku on tänne laittanut puupalikan. Pikkukokko. Juhannuskalenterimme aloitetaan pikkukokolla. Otetaan haaste vastaan. Huomio ennen sytyttämistä. Voit kokon läheisyyteen laittaa varmuuden vuoksi vesiämpäreitä valmiiksi. Niin. Mutta musta tuntuu, että meillä on homma hallinnassa. Kaikki näkivät, miten kokko sytytetään. Noin 3 viikon päästä on keskikesän juhla. Ja toivottavasti teilläkin onnistuu kokon sytyttäminen moitteettomasti. Tuosta aurakirstusta saataan jotain erikoista. Iskukala. Mikä se semmonen iskukala on? No, se on semmonen iskukala. Joo, mennään ja asetetaan se omalle paikalle. Haaste on suoritettu. Juhannus on yhtä päivää lähempänä. Huomenna odottaa meitä uusi haaste. Siihen asti ei muuta kuin näkemiin.